siis Oulun Lippo. 02 jakso, 02.12. Aloitetaan kotijoukkueen pelijohtaja Janne Korvasta. Tänään vastustaja oli varmasti oli parempi. Ei ole Mantula tainnut käydä tämän kahden vuoden aikana noin hyvää ykkösjoukkuetta. Siltä epäselvyyttä, että tänään vastustaja oli parempi ja sitten sen lisäksi me oltiin tänään huonoja ja lopputulos oli sitten kuvatun kaltainen. Että ensimmäisellä jaksolla oltiin kuitenkin pelissä vähän kiinni ja taisettiin siinä saada juhlavasti myös kolmostilanteitakin päälle, että kun se napsahti sitten palot samaan hyvin taululla. Ja ulkopelejä pelattiin ihan hyvin ensimmäisellä jaksolla, toisella jaksolla meillä ei ollut palaakaan. Näinpä, ja tästä varmaan voi ottaa sitten mukaan tuonne Ulvilaan, varsinkin se avausjakso alun. Kiitoksia Jannelle. Siipe ykkös palkittu Teemu Kinnunen. Jälleen hyvää lukkaripeliä, mutta ei se varmaan tämmössä pelissä paljon lämmitä. Joo, ei se kyllä lämmitä, ei yhtä. Niin kuin Janne sanoi, niin ekaan jakso pelattiin hyvää ulkopeliä, mutta siihen se meidän hyvä pelaaminen jäikin. Toisella jaksolla ei ollut sitä mitään palaa. No numerot kertoo kyllä kaiken oleellisen. Kiitos Teemulle, Oulun Lipon pelinjohtaja Markku Hylkilä. Te näytitte tänä päivänä, että missä kulkee ykköspiksen kärki. Kerro sinä tämän päivän ottelusta. No joo, kaksi ekavuoroa, niin siinähän ekavuoro heti, niin vastustaja sai takatilanteet ja nuo kaksi yritystä kotiin. Ja se oli ne ensimmäiset kaksi vuoroa tasasta pelaamista. Sitten jouduttiin ottaa aika lisää ihan, että me ei peliä aloitettu sille missä nimessä kuin me haluttiin ja mitä me niinku puhuttiin. Mutta sitten se kääntyi. Kolmas vuoro, niin piettiin taas nollilla vastusta ja se on takatilanne, että itse runtattiin nuo kaksi juoksua siihen. Ja sitten toiselle jaksolle heti peli auki ensimmäistä kertaa tälle kaudelle, että on ollut toisen jakson alut niin vaikeita. Niin nyt oltiin otettu opiksi noista aikaisemmista kerroista ja sitten oli kyllä vahvaa suorittamista, että on tosi iloinen joukkueen puolesta, että aukesi peli ja ollaan mietitty asiaa silleen, että meidän pitää ulkopeliä entisestään koko ajan parantaa, että se antaa jämäkkyä ja helppoa ja sitten sisäpeliä ja tänään se sitten näytettiin, että oltiin ulkona terästä, pikkusen skarpattiin eka kahden vuoden jälkeen sisällä, niin sitten se peli aukesi ja oli semmoinen hallinnan tunne koko aika, että on kyllä tosi tyytyväinen ja iloinen tähän saldoon, että tiedettiin, viime peli katsottiin, Siljeri voitti Kuopiossa, että voi tulla hyvinkin vaikeuksia, se ei olla itse ihan täysillä matkassa ja oltiin hyvin mukana ja ansaittu voitto, niin hyvin mielin kohti kotiin. Tätä paljon just sanomassa, että kyllä se näkyy teidän joukkoista, että missään nimessä tänne ei takki auki tultu, että joukko oli varmasti latautunut hyvin tämän illan peliin. No joo, kyllä se... Ei me varmasti ei olla mihinkään peliin menty takki auki ollenkaan, että on ollut vähän nihkeä ehkä meillä kuitenkin tämä alkukausi, vaikka voitti on ihan hyvin tullut, että me ei ole missään mielessä pelillisesti päästy pelaamaan semmoista peliä, mitä on oletettu ja aika silleen nöyrin mieli ollaan koko ajan, tai siis todella nöyrin mieli, tehty hommia, kehitetty peliä ja tänne tultiin taas peliä kehittää, se Ylivieska-peli meillä parani meidän otteet. Ja tänään se parani taas, että semmoinen niin hyvä trendi on nyt tässä hommassa. Ja nyt 5 huilipäivää peleistä, muutaman vaan reeni ja fysiikat ja sitten päästään taas ensi viikonloppuna pelaamaan. Niin hyvä juttu. Kyllä, kiitoksia Markku Hylkilä. Lipon ykköspalkittu Olli Sirviö, 1 kunnari, 1 tavallinen lyöty, 1 tuotu. 9 onnistumista 12 yrityksestä. Onko sinulla vielä jotain lisättävää pelinjohtajan näkemykseen tai? Kyllä mä voisin korostaa kuitenkin sitä, että kun nämä vieraspelit on monesti hankalia pelejä, varsinkin niin lähteä ensimmäistä jaksoa pelaamaan. Ja meillä oli tosi niin selkeä systeemi, millä meidän pitäisi lähteä liikenteeseen ja painotettiin sitä, että pitää 100 lasissa lähteä menemään. Ja sitten kun se ei ihan sillä lailla lähtenyt, niin se tuli täysin oikeaan paikkaan se aikalisä ja muistutettiin siinä, että millä lailla sen piti lähteä liikenteeseen ja sen jälkeen sitten tämä kaala meni silleen niin kuin pitikin. Että kyllä nämä vieraspelit, jos pidetään kotijoukkueen nollilla ja tehdään noin paljon itse, niin ihan hyvällä mallilla voi olla tyytyväisiä. Kyllä.
Kyllä, kiitoksia Ollille. Sitten kysymyksiä. Tuomarissa sen verran korjataan tuossa itsekin. Kuluttajana sanoin, että ilmeisesti kortti olisi tullut pelinjohtaja Hylkilälle, niin ei varoitettu pelaaja. Oli Huuskosen Hannu. Pahoittelut siitä vielä teille, jos siitä jollekin mielipaha jäi. Saat anteeksi. Kiitos. Hyvä korjaus, niin me kaikki muutkin luulimme, että se oli pelinjohtaja. Yes. Ja sitten onko kysymyksiä tuomaristolle? Tuomaristolla ei ilmeisesti. Ja sitten annetaan vuoro lehdistölle. Kun tuosta aikaisesta puhutte, se oli todella erittäin perusteltu ja vähän tuntui, että olitte vähän niin kuin ylikierroksilla siinä alussa. Ja, mutta sitä minä jäin vähin, että minkä takia te otitte tässä 10-0 tilanteessa vielä lopussakin aikaa. No joo, siitä varmasti joku ajattelee, että se on niin kuin semmoista pelleilyä, mutta niin kuin mä sanoin, että me ollaan peliä kehittämässä ja se on yksi kehityksen paikka, paloton ajolähtö ja miten sitä siitä lähdetään purkassa, saadaan rauhassa miettiä, että kyllähän aikalisä on paras ottaa, jos sitä ei ole pakko aikaisemmin käyttää, niin noissa viimeisessä vuorossa ajolähdössä, niin saadaan rauhassa kotiuttujen kanssa katsoa, mitä tehdään. Että ihan oman pelin kehittämisen vuoksi. No ei me nyt kuitenkaan ole se pitäkään tehtuakaan. No ei varmasti ole todellakaan, että se meillä on oma juttu siinä. Koko ajan sitä niin kuin kehitetään, missä se kyllä kertoo, että te olette niin tosissanne tässä asiassa.